Iro Kaisla Auron ST Team Oy:stä ja me toimitaan tilajaon tuotteiden parissa julkisissa kohteissa. Pitää sisällään koulut, päiväkodit, kirjastot, hotellit, kaikennäköiset toimistorakennukset. Koskenpään huopatehdas me löydettiin vähän sattumien kautta. Ollaan heidän kanssa toimittu nyt noiden huopatuotteiden osalta ja yhdistettiin ne meidän ovituotteisiin. Ja heidän valtit on selkeästi niin kuin palvelu, se on hyvin henkilökohtaista se heidän palvelu. Pyrkivät niin kuin ratkaisemaan meidän haasteita ja ongelmia. Tietysti kun meillä asiakaskuntana on rakennusliikkeet, meillä on aika kovat deadlineit ja niiden kanssa niin kuin tarvitaan sellaista yhteistyökumppania, joka pystyy niin kuin elämään meidän aikataulujen mukaisesti ja informoimaan. Ja he pitää meidät tosi hyvin ajan tasalla. Ja myöskin niin kuin huopatuotemateriaalina on akustoivaa ja se tuo niin kuin sitä kautta meille lisäarvoa. Ekologisuus korostuu jatkuvasti rakentamisessa. Tehdään esimerkiksi otsemerkittyjä kohteita ja sitten taas luonnontuotteilla, luonnonmateriaalilla on siihen hyvät edellytykset. Kyllä nimenomaan kotimaisuus on yksi suuri valtti siinä. Eli se, että me pystytään niin kuin käymään näitä asioita läpi yhteisellä kielellä ja nopealla aikataululla. Kyllä, heidän kanssa ehdottomasti kannattaa tehdä yhteistyötä. Siinä on sellainen talo, joka tuntee tuotteensa ja on niin kuin valmis venymään vaikka miljoonalle mutkalle, että saadaan niin kuin hommat maaliin ja asiakas tyytyväiseksi. On heillä selkeästi niin kuin kokemusta ja näkemystä, miten asiaa pitää hoitaa. Kyllä siinä mun mielestä on ihan hyvät edellytykset toimia asiakaskentässä.